Voi että. Tuli ulos, niin semmoinen kukerus kävi tuolla tarha ulkopuolella. Ja että nyt onko jäänyt yksi sisä ulos. Tule tänne vaan. Tule. Nyt pääset. Tosta pääset nyt sisään. Mua ei tarvitse tarhasta mennä aukaisen ovi. Jouko. Joo. Siellä kaksi veljestä on ja musta Maija, mutta tämä nyt... Tuu tästä nyt, tuu. Mene. Mene tonne. Tästä sä pääset nyt. Olitko sä vähän ihmeissäs, kun... Noin. No nyt on kaikki kotona. Ja sisällä. Mene siitä nyt. Hyvä. Voi että. Siellä kattoo. Kinuski kattoo, siellä on. Pikkunen on alla tuolla. Siinä on hyvä potero. Siellä on lämmin olla tossa. Siinä on aamuksi vähän noita kananmunasilppua ja tuommoista. Kyllä te pärjätte ja vettä on, niin hyvinhän te pärjätte siellä. Joo. No niin, nyt se pääsi. Veljekset pääsi rinnakkain tonne. Hyvä. Siellä on vettä tuossa automaatissa ja siellä on tuollakin on vielä vettä. Siinä on kananrehua ja onko tämä nyt ruista vai ohraa? Mä en tunne näitä. Tuosta mä yhdeltä maanviljelijältä rouvalta kävin hakemassa säkillisen. Niin. Sitä voi napustella ja tuosta lähtee, valot tulee kohta päälle. Et semmonen, halipat suijaa.